te pienet pojat, kunne mä tunne teitä. Piupali, paupali, piupali, paupali, kunne mä tunne teitä. Oottekos tulleet, kenkiä ne hakemaan? Piupali, paupali, piupali, paupali, kenkiä ne hakemaan? Min, perut lapar ya, Min? Lamanya tengah hari, dari tadi aku tunggu. Mau mati sudah aku di. Tolonglah, Min. Min, yang kita makan, Min. Min. Iyalah, Bu. Bukan kau siap lapar. Aku pun lapar nih. Kau ajak lagi makan. Tapi ya kan, dari tadi tengah hari nih, gak pandai petang-petang. Penat so aku tunggu. Aduh, Min. Lapar. Kalau dapat air cola nih, sedapnya, Mbak. Bang, tak puasa kah? Taklah, saya orang Cina. Ketä te ootte te pienet pojat, kun nämä tunne teitä? Piupali, paupali, piupali, paupali, kun nämä tunne teitä. Oottekos tulleet, kenkiä ne hakemaan? Piupali, paupali, piupali, paupali, kenkiä ne hakemaan? Te pienet pojat, kun nämä tunne teitä. Piupali, paupali, piupali, paupali, kun nämä tunne teitä. Assalamualaikum, Bang. Sabar, mau makan, nih lapar. Bang, mau makan? Puasa kah? Kau jam berapa nih? Bukan tak puasa. Tahu jam 11, tapi... mau dah awal nih, untuk buka puasa nanti. Kan, Bang? Jam puasa, Bang. Kalau begitu boleh. Jadi awal kan bang, demi masa. Sakit mau ada makan. Mau ada apa nih? Air. Sirap. Bandung. Kuipin. Ibisi. Ikan kelapa. Nasi. Tempenya dua. Makan, bisa. Air empat, nasi dua. Jadi tak makan. Kau mau? Assalamualaikum, Pak. Ha, abang buat apa kat sini? Jam baru pukul 11 tengah hari. Rembang lagi matahari dekat kepala ni. Buat apa kat sini? Tak puasa apa? Saya Cina, Ustaz. Cina. Ketayak duduk atas kepala. Kulit gelap macam nak hangus. Atas nak bong aku lah. Awak tak puasa? Gastrik. Tu lah rasa orang tak puasa. Saya tak puasa gastrik. Saya gastrik tak puasa. Tak puasa gastrik. Gastrik tak puasa. Tuan-tuan bang kau tak puasa. Malu kau pun saja. Balik. Berdatang ni ya. Te pienet pojat, kun nämä tunne teitä. Piupali, paupali, piupali, paupali, kun nämä tunne teitä. Oottekos tulleet? Kenapa? Pada beli ikan. Kenapa? Ustaz, kenapa ada di warung? El Takajärven jää, taakse jäänyttä elämää. Siellä nyt fossit ja sassit ja puomit ja passit, juu. Korsus ja kamina, siellä pelataan nakki ja ramina. On meillä fritsit ja maksit ja petrogramaksit, juu. On täällä kallattu, on maata vallattu. On täällä koukittu, on täitä noukittu. On sotaa tuimaa, ei juno päätää huimaa. Pum pum pum, patterit paukkuu ja korholat haukkuu, juu. Läskiä lootina
ja peurapa vyö ihana. On röntsässä käristetty, kiristetty, vatsaha varistettu, juu. Ei hevosilla heiliä, vaan syövät ne tallista seiniä. On toisilla suolissa santaa, eikä tule lantaa, juu. On täällä napsittu, on täällä kapsittu, laukaistu miinoja ja annosmiinoja. On eukkoa ikävä, kun syö sitä vitamiinipilleriä. Mutta se kotilomatyssää, kun roskitaan ryssää, juu.